Seuraava luokka on sitten Pro Stock 3500 ja Jarmo, tässä on mielenkiintoinen kisa vielä tulossa. Suomen mestaruus on katkolla. Siinä on Herlevin talli vastaan sitten Johannes Öör. Kyllä, mutta nyt on Eagle asennettu isompi moottori, että saa nähdä kun kulkee, että kyllä papu on varmaan tullut reilusti lisää. Ja tämän sarjan hän aloittaa Doriksellaan Johanna Herlevi. Herlevi, joka johtaa 4 kilpailun jälkeen asemataulukko 40 pisteellä, toisena Johannes Öör 39, kolmantena Matti Herlevi 36 ja neljäntenä Pekka Herlevi 35, eli tiukkaa on tässä sarjassa tuo kärkitaisto. Ja näin siellä Johanna lähtee hakemaan Doriksensa lisää kierroksia. Ja sen jälkeen sitten kun on kierrokset kohdallaan, ampaistaan liikkeelle ja tähtäimessään tietysti kaikilla näillä vetäjillä on tuo pull. Ja näin lähtee sitten Johanna Herlevi vauhdikkaasti liikkeelle. Mitä sanot Jarmo vedosta? Todella vauhdikas. Kyllä varmaan kotiyleisö tykkää. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Johannes Döiklellä vastaa tähän Johanna Herlevin Doriksen vetoon. Ja näin lähtee Johannes liikkeelle ja uusi moottori on Döiklessä ja tuntuu potkua olevan. Näin tulee Johannes. Miltäs näytti Johanneksen veto? Ihan hienolta, että enemmän asiaa seurannut varmaan huomaskin, että kun lisätään vähän litratilavuutta, niin kyllä rupeaa kone kulkee ihan eri tavalla. Kolmantena tässä sarjassa lähtövuoroon tulee Matti Herlevi Caesarillaan. Ja 2 full pullia on jo nähty. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Matti vastaa. Aika kovia vetoja nähdään tänään. Joo, kyllä vauhdikkaasti menee melkein tonne päätyaitaan asti. Lähtöviivalla on Pekka Herlevi Sigma Powerillaan ja tässä on nähty jo 3 full vetoa ja nyt on sitten Pekka kokeneena vetäjänä vuorossa. Ja siinä on lähellä, että Pekalle riittää tämä rata. Joo, kyllä. Taitaa olla perheeskilpailu, kuka pääsee lähemmästä takana olevaa aitaa. Pro Stock 3500 luokan vedot ratkaistiin pull-offissa, jossa pisimmälle veti Pekka Herlevi. Ja sen taulukko tässä luokassa näyttää seuraavalta. Voittaja Doriksellaan Johanna Herlevi 52 pisteellä, toisessa sijoittui Pekka Herlevi Sigma Powerillaan 50 pisteellä ja kolmas oli Matti Herlevi Caesarillaan 46 pisteellä. Ensimmäisen kisan voittanut Johannes Öör jäi Eaglellään 4. lopputuloksessa. Johanna Herlevi, onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Kiitoksia paljon. Mitenkäs kausi muuten on mennyt ulkomailla? No jos minulta kysyt henkilökohtaisesti, niin ei kovin hyvin, mutta tämä oli vähän meille niin tämmöinen kenraaliharjoitus 2 viikon päästä oleviin EM. Ja näyttää nyt hyvältä, että meillä on koneisiin tehty muutoksia sitten viime Eurocup, joka oli Tanskassa. Ja kyllä se nyt äänestä kuuluu ja takapuolella tuntuu, että kyllä niistä nyt enemmän löytyy vielä hevosvoimia. Että ihan tämän kisan perusteella hyvillä mielillä lähdetään EMiin sitten. Farmi 6-tonnisissa. Ensimmäisellä kierroksella 7 kilpaista 6 teki full pullin ja näin mennään sitten suoraan pull-offiin. Ensimmäisenä vetäjänä vuorossa Janne Furu. Ja näin lähtee Janne liikkeelle. Janne on jo ohittanut 50 metriä ja edelleen hyvä vauhti näyttää olevan päällä. 70 metrin jälkeen alkaa sitten pikkasen matkanteko vaikeutumaan ja noin 76 metrin kieppeelle vetää Janne Furu tämän pull-off-vetonsa. Seuraavaksi pull-off-vetoon tulee sitten Tauno Hannulla Lavieskasta Ursuksellaan. Ja näin Hannullakin on matkalla jo 40 metriä ohitettu. Ja Janne Furuhan veti 74,36 ja se on tietysti Taunolla nyt tavoitteena.
Ja kyllä jää vähän tuosta furuvedosta, eli 71 metrin kieppeille. Lähdössä on sitten hallitseva Suomen mestari Mikko Tiainen Vihdistä Valtra 8750-sellään. Ja voimalla sieltä Mikko tulee yli 60 metriä takana. Ja siihen 70 metrin kieppeille jää Mikko Tiainen. Lähdössä Jouko Peräaho, joka taistelee SM-bronssista. Hän on kolmantena ennen tätä osakilpailua. Ja lähinnä hänet kiistakumppana on sitten Janne Furu, joka veti tuossa omassa vedossaan 74-36. Ja se on tietysti Peräaholla tässä tavoitteena. Mikäli mies tuon yli vetää, niin silloin hän varmistaa myös SM-bronssinsa tänä vuonna. Ja alle 70 metriä jää, ja nyt onkin mielenkiintoista nähdä sitten kumpi vie tuon pronssimitalli. Lähdössä on Ossi Mannila Kauhealta, Mannila joka johtaa SM-sarjaa ja on itse asiassa varmistanut Suomen mestaruuden jo ennen tätä vetoa, mutta Mannila tietysti haluaa taistella vielä myös tämän kilpailun voitosta. Mannilahan on voittanut 4 kilpailusta 3, oli yhdessä kilpailussa 3. ja nyt on sitten Mannilan vuoro vastata Janne Furusista tällä hetkellä johdossa tuloksessa 74-36. Ja näin tulee Mannila yli 70 metriin. Ja lähelle 80 metriä tulee Mannila ja vie sillä kyllä johtopaikan. Ja Farmi 6-tonnisten pull-offin päättää Jonas Björklund. Ja jossain tällä hetkellä on siis Ossi Mannila 76-97. Ja 60 metrin kieppeille jää veto. Tämän luokan voiton Kalajoella vei Ossi Mannila, ja Mannila vei myös tämän luokan Suomen mestaruuden 60 pisteellä. Toiseksi sijoittui Mikko Tiainen Vihdistä 47 pisteellä, ja kolmas oli Janne Furu Purmosta 34 pisteellä. Ossi Mannila, onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. No niin, kiitoksia. Tämä tuli vähän yllättäen melkein tänä vuonna, että se tuli vähän niin kuin varkain tuossa, että kaikki kisat onnistuu aivan nappiin. Että 1/3 tila tuli ja kaikki muut voittoja, että hienosti meni. Jos traktoripullingissa valittaisiin vuoden puurtaja, tänä vuonna se palkinto menisi ylivoimaisesti mini-ysipuolikkaissa Petri Henttoselle. Mies on ollut mukana koko kauden lukuisista koneongelmista huolimatta. Viime viikolla, kun testiä suoritettiin, niin räjäytettiin moottori. Eli aikamoista puurtamista tämä kesä on ollut. No kyllä joo, vaihteiston kanssa on oteltu 2 kertaa ja polttoaineongelmien kanssa taisteltu kerran, että siinä kauden saldoa. Katsoja varmaan myös kiinnostaa se, että miten isolla budjetilla olet liikkeellä ja minkä verran nämä sitten vastoinkäymiset ovat lisänneet sitä tälle kesällä. No tämä kausi on ollut erittäin kallis johtuen tuosta moottorista, mikä on kallein osa tässä vehkeessä. Ja ilman yhteistyökumppaneita ei olisi ollut mahdollisuus harrastaa ja tämä kausi on tullut maksamaan noin 16 000 euroa. Ja näin lähdetään liikistä Modified Mini 950 luokkaa ja ensimmäisenä vetänä Mad Maxillään Martin Isonen, joka johtaa tätä SM-sarjaa. Ja näin Isonen tulee ja vetää full pullin. Ja lähtöviivalla on sitten jo Juho Siirä Tyrnävältä Heartbreaker 2. Ja näin sitä Juhokin lähtee kierroksia hakemaan. Tullaan yli 60 metriä. Ja jotakin ongelmia siellä vähän on ja 70 metrin kieppeille jäädään. Hän on Riku Nurmi Grave Digger 2. Ja Riku, joka taistelee vielä SM-bronssistakin kokonaiskisassa ja näin Riku sieltä hakee kierroksia, mutta jotakin pieniä ongelmia tuntuu olevan. Ja sinne 20-30 metrin kieppeille jää Riku. Lähdössä on Tommi Kotilainen Tarvasolta Stromi Lightingillaan. Ja näin lähtee Tommi sieltä kiihdyttämään. Ja Paasi pomppii, mutta Tommi jatkaa matkaa eteenpäin.
Ja tullaan sinne 70 metrin kieppeille. Ja näin lähtee seuraava kilpailija sitten Markku Nisonen Racing-Maxillään. Markku, joka on hallitseva Suomen mestari. Ja on nyt tällä hetkellä toisena Maxin jälkeen. Vauhdikkaasti se lähtee Markku sieltä liikkeelle. Ja Markku tekee saman kuin velipoika Martti, eli vetää full pullin. Lähtöviivalla on sitten jo Martti Isomäki dieselillään. Koski TL:ssä Martti, joka on tällä hetkellä SM-taulukossa kolmantena. Ja vauhdia tuntuu, sieltä tulee Marttikin, mutta sitten sen jälkeen tuossa 49 metrin kieppeillä loppuu vauhti. Lähdössä onkin seuraavaksi sitten Petri Henttonen, Baby Predatorillaan Petri, joka sanoi tuossa meidän haastattelussa, että tänään olisi tähtäimessä sitten ainakin tuo full pulli ja mahdollisesti myös voitto. Miehellä on ollut tällä kaudella paljon epäonnea ja toivotaan niitä tänään sitten kaikki ovat kunnossa. Näin lähtee sieltä Petri Henttonen liikkeelle. Mut sinne 50 metrin kieppeille jää Petri Henttonen ensimmäisellä vedolla. Modified Mini 950 luokassa Suomen mestaruuden vei Martti Nisonen, joka voitti myös tämän Kalajoen kilpailun. Toiseksi sijoittui Markku Nisonen 50,5 pisteellä ja kolmas oli Tommi Kotilainen 43 pisteellä. Martti, onneksi olkoon, Suomen mestaruus tuli. Joo, kiitos. Sen otit velipojalta ja vielä teidän tiimille kaksoisvoitti. Näinhän siinä tuli tehty. Jos käydään kautta läpi, niin oliko se minkälainen kausi? No tätä lähdettiin hakemaan ja tuolta kuului jostain suunnalta, että minivehkeitä ei ole mitään, niin nythän näkivät, että nekin on jotain pelejä. Seuraava luokka, mitä lähdetään seuraamaan, on sitten Modified 3500 ja siellä ensimmäisenä lähtöviivalla Sarito Fairilla Vesa Räisänen Kempeleestä. Ja näin siellä sitten Vesa lähtee hakemaan kierroksia ja vauhdikkaasti lähdetään liikkeelle. Tullaan 50 metriä. Näin siellä Jukka hakee kierroksia koneeseen ja lähdetään liikkeelle. Savuten tullaan, savut ja lieskat kuuluvat asiaan ja näin kovaa vauhtia tulee sieltä Jukka Ojala. Ja kevyesti mennään 80 metriä. Ja näin tulee siinä Ojala. Modified 3500 luokan Kalajoen kilpailu voitti Vesa Räisänen Sareto Faidilla ja tässä luokassahan oli 3 kilpailijaa, mutta Uno Järvitalo joutui jättämään kauden kesken. Ja Suomen mestaruuden vei Vesa Räisänen Kempeleestä, toiseksi sijoittui Jukka Ojala Tyrnävästä ja kolmas Uno Järvitalo Tyrnävältä. Prostot 4,5 tonnisia hallitsi yllättäen Herlevin suku ja Suomen mestaruuden tässä luokassa vei Johanna Herlevi Doriksellaan 53,5 pisteellä, toiseksi sijoittui Pekka Herlevi Sigma Powerillaan 39 pisteellä ja kolmas oli Matti Herlevi Caesarillaan 33,5 pisteellä. Kalajoella yön pimeydessä ajettiin viimeisenä luokkana Farmi 8500. Siinä Kalajoen osakilpailun voitti Kai Jokinen. Ja koko SM-taulukko näyttää seuraavalla tässä luokassa voittaja ja Suomen mestari Kai Jokinen Loimaalta 50 pisteellä, toinen Leo Peräaho Loimaalta 48 pisteellä ja kolmas Mikko Kaijola Vihdistä 39 pisteellä. Loimaalaisten jäsenten väliset, sinä veit tällä kertaa pidemmän korre. No joo, nyt kävi tuuri niin päin kerrankin sentään. Minkälainen kausi muuten on ollut? No sanotaanko, että vaikeuksien kautta voittoon, että on ihan kohtuullinen. Jos kuvailet tuota Farmin 8,5 tonnisten luokkaa, niin minkälainen luokka se on? No se on tosi kova luokka ollut tänä vuonna, että kovempi mitä uskottiin alkuun. Että